No niin, uutta rautaa kuvataankin tänään täällä keittiössä, kun on vähän liian isoa objektia tonne meikän pikkukämppään meinaa. Kattokaas. Siinä on vähän uutta rautaa tai itse asiassa terästä. Tää on ihan äsken haettu tuolta matkahuollosta. Olen suht innoissani, koska tästä alkaa nyt tällainen vähän isompi projekti, jolla mä pyrin saamaan tosta mun tietokoneesta nyt vähän hiljaisemman. Ja mä hommasin siihen nyt sitten uuden kopan ensinnäkin. Toi mun reikäjuusto tuulitunneli hyvin palvellut Länkuul saa lähteä ja tilalle tuli Corsair Obsidian 800D. Ja siinä se nyt sitten olis. Mä en itse pois boksista voinut nyt kuvata, koska mulla on vain 2 kättä ja tää on niin kolossaalinen, että mä sitä millään ois sieltä saanut samalla kuin kuvannut. Niin se on nyt siinä ja otetaan vielä. Tää on nyt mun unboxaus tässä. Ching ching ching. No niin. Otetaan pieni tällainen ympärikävelykuva. Saadaan hyvä kokonaiskuva tästä kopasta. Tää on liian iso. Mä en saa sitä koko kuvaa. Tai meidän keittiökin on liian pieni. No niin, toinen sivu on siis ihan tällainen ilman mitään sivuikkunoita. Siinä on takapaneeli ja sit siinä toinen sivu. Siinä on tällainen hieno pleksi, josta näkee sitten mun Uber-hardwaren sisältä. Ja katsotaan miten me saatais tää auki. Siitä painetaan niin jotain tapahtuu. Voiko olla? Mä en uskalla ottaa tätä nyt irti, kun mulla on vaan yksi käsi. Se niinku lähtee, mut sit se ei lähdekään. Onko jossain joku toinen? Ei, kyllä se lähti ja nyt on varmaan keittiön pöydässä joku hirveä lommo. No niin, eli kuvataan koppaa. Tää on vaikeeta samalla kuvata kuin puhua ja yrittää tehdäkin jotain. Eli joo, siinä on nyt sitten nää tonne sisälmyksiin. Sieltä löytyy Stop! Do not return. Kylläpäs heijastaa. This product to the store. Jaha. Eli ilmeisesti tää saman tien vaan maahantuojalle pitää viedä. Mutta ongelmien ilmaantuessa mä kyllä palautan tän kauppaan ja he saavat hoitaa takuun. Siinä on sitten Quick Start Guide, en mä sillä mitään tee. Napataan siitä sitten tämmönen. Tääkin on vaikeeta yhdellä kädellä, varsinkin vasurilla. Noin, saadaan tämä pikku luota täältä, jossa on todennäköisesti. Voi ei, siinä on sinetti. Noin, mitä on tää keittiö, kai meillä jotkut sakset täältä löytyy. Ja nyt huima suoritus vasurilla, venätkäs vaihdan kättä, kuvauskättä. Tästä tulee niinku pitkä video varmaan ihan vaan sen takia, että mä en tiedä yhtään, kun mä en osaa käyttää näitä mun käsiä. Niinku, joo, noniin. Mä yritin kuluttaa aikaa siinä ja sain vihdoinkin paketin auki. Täältä löytyy kaapeleita. Sitten tää näyttäis vähän tuulettimeen laitetaan sellainen värinen suodatuskumi. Siinä olisi, veikkaisin kovalevyille, kiintolevyille tollanen juttu, jolla ne saa kiinni. Sieltä löytyy 10 kappaletta noita nippusiteitä ja hirveä kasa ruuveja. Ja sitten siitä oli vielä, mitäs johtoja nää on? Nää on noihin kiintolevykehikkoihin, mä sen vielä kerron kohta.
erikseen. Ja sit siinä on hyvä keksintö myös. Siinä on toi 8-pinnisen emolevy virran jatkojohto. Nimittäin tää on niin iso koppa, että monessa virtalähteessä se ei, kun se pitää, jos sen haluaa tehdä siististi, niin sen toi virtalähde on tässä, niin sen pistää tuolta ja sitten tuolta takaa ja sitten se tulee tästä ulos, niin se pitää olla tosi pitkä, niin tossa on toi virta jatkojohto siihen. Okidoki. No niin. Elikkä, mistä sitä nyt sitten lähtis? Katossa on 3 120 milliselle tuulettimelle paikka, tai vaihtoehtoisesti sitten esim. 360 tolle radiaattorille vesijäähytystä myös 240 tuettuna ja kaikki mahdollinen. Tää on niinku ihan dream case, jossa on vesijäähytystä. Joskus aikois on sairaasta rahaa, niin sit voi sellaistakin katella. Siinä on vakiona yksi näyttää 140 milliseltä tuulettimelta. Mikäs tämä on? Eikö tästä mä luulenkin, että täällä on myös tuuletin, mutta miten se aukeaa? Näin. Ehkä. Ei aukea. What is this? No, lähti se noin sittenkin. Ja sieltä löytyy toinen tuuletin. Sieltä sitten lisää jotain. Se onkin tämmönen näkösuoja tolle mihin noita johtojakin tuli. Nää on niin sanottu hot swappable kiintolevymekanismi, elikkä sä vaan nyt pitäisi aukaista toi toinen puoli. Mutta sä laitat ton kaapelit sydämin, mikä tossa mukana on, niin tökkäät ne tohon kiinni ja sitten pistät sen sun tohon virtalähteeseen ja sen jälkeen sä voit vaan ottaa kovalevy ja tökkästä sen tohon kehikkoonsa ja se on siinä. Ei tarvii niinku mitään erillisiä noita johtojuttuja, että se automaattisesti se tökkää niin noin liittimet siihen paikalle ja se on kätevä systeemi. Siinä on sitten toi sydämi noille 5.2 kojeille eli DVD-asemalle ja sitten muulle. Siinäkin näyttäisi olevan vielä yksi tuuletin. Onko sekin nyt sitten 140 vai 120? Liikutaan tänne taakse. Siitä saa aukastua ton paneeli, aukastaa se ihan kohta. Siinä on vesijäähytykselle noita läpivientejä, jos radiaattori tai muuta vesisäiliöitä tai muuta on täällä ulkopuolella. Ne kyllä mahtuisi tonne sisäpuolelle, että ne on vähän turhia. Että kun yskittää vieläkin. Siellä on tosiaankin pohjalla tuo virtalähde ja katsotaan lähtisikö tää nyt vähän kätevämmin irti. Ei tunnu siltä. Miten mä sen äsken tein? Näin. Ihan hyvä systeemi ja se on. Ja varmaan jos 2 kädellä sen pystyisi tekemään, niin lähtisi aina niinku sekunnissa. Siinä lukee open. Ja avataan se nyt sitten. Nyt keksitään taas vaan miten. Noin. Vähän alkukarheen jäykkiä nuo. Siinä on reikä tolle emolevylle, jos haluaa vaihtaa tuon tuulettimen kuulerin prosessoriin, niin ei tarvitse emolevyä pois kopasta, että sen saa hyvin ton backplatein, eli sen emolevyn taakke laitettavan tukipalan, niin tosta laitettua. Hirveä määrä johdon hallintaa, cable managementia, helpottavia tällaisia räppänöitä. Ja se on tommoset hyvät tällaiset kumijutut, jotka sitten piilottaa niinku mahdollisimman paljon niistä kaapeleista. Sieltä tulee
Ne on noita virtakytkimien ja ledien sun muiden tästä etupaneelista noita johtoja. Siinä olisi sitten varmaankin noita USB:tä ja näitä sydämeitä ja mites se? Itse asiassa ne kovalevyt laitetaankin tästä etupaneelista. Otetaan tämä tästä nyt pois. Vaan taas keksitä miten. Tuoltakin reunasta. Hyvää kuvausta, pahoittelen. Tää on varmaan ihan hirveetä katsottavaa tää video. Musta tuntuu, että tää kestääkin jo varmaan puoli tuntia. Mutta ehkä tää on tosiaankin... Oi, mitä mä tarvitaan, se olikin vaan tollan. Tää on tosiaankin nyt... Miten se on tuolla? Ehkä mun pitäis ottaa tää pois tästä tai jotain. No tiedättekö, mä en nyt jaksa ihan oikeesti. Tässä menis varmaan niinku tälleen yhdellä kädellä joku 5 minuuttia väkertää mutta siinä nähdään nyt sitten power on off nappula. Onko totta, että ei ole reset nappulaa missään? Cannot locate reset nappula. No joo, tossa on sellainen luukku, jonka saa auki ja sitten tungittuu niitä kovalevyjä tonne sisälle ja montahan, jos olisi 4 kovalevylle noita hot swap paikkoja ja sitten tuonne alas saa vielä lisää. Ainakin 3. Kovalevylle on ihan hyvin mestoja. Ja joo. Mä luulen, että se alkaa tulee siinä. Tää on kestänyt jo 12 minuuttia. Nyt kun mä tajun, että tässä mun hienossa Samsungissa jopa näytetään, miten kauan video on kestänyt. 12 minuuttia, eikä se riitä. Tehdään vielä tällainen nopea pyörähdys kopan ympäri. Nyt käännetään taas vähän landscapea, että saadaan etupaneeli siitä hienosti. Ja sitten taas noin. Mä rupeen, itse asiassa mä teen vielä pari unboxausta, tästä tulee lisääkin näitä, niin sen jälkeen sit mä rupeen kasaamaan tähän meikäläisen settiä ja teen vaikka jotain kivoa pikku päivitysvideoa siinä matkan varrella, että jep. Nähdään taas pian, moro.